Tässä on tämmönen Rockstar Energicola. Rockstar Energicola. Kävin ostamassa S-Marketissa. Maksoi 1,60 €. Eli Rockstar Energicola. Nimestä päätellen kolajuoma. Ihan selvä kolan maku tässä on. Kolajuomaa. Maistuu hyvinkin paljon kokikselta. Kuvaillaan nyt tätä kuitenkin. En huomaa tässä mitään kokikseen verraten oikein mitään eroa kakkus. Elikkä Rockstar Energicola. Ja tällainen purkki selvästi. Eli tää oli siis, kun S-Marketissa ostin, niin 1,60 €. Katsotaas. Siinä on lisäaineita, kafeiini, guaranaa, ginsengiä ja B-vitamiineja ja vielä tauriinia. Eli kun mä maistoin tätä juomaa, niin en kyllä muuta kuin että se on ihan energiakola. Siis maistuu selvä kokiksen maku tässä. Että suosittelen ostamaan kokista. Niin kokista